Armo ja rauha lisääntyköön teille Jumalan ja meidän Herramme Jeesuksen tuntemisen kautta. Nouskaamme kuulemaan tämän toisen paaston ajan sunnuntain evankeliumitekstiä Luukkaan evankeliumin 7. luvusta, sen 36-50. jakeeseen. Eräs fariseus kutsui Jeesuksen kotiinsa aterialle, ja hän meni sinne ja asettui ruokapöytään. Kaupungissa asui nainen, joka vietti syntistä elämää. Kun hän sai tietää, että Jeesus oli aterialla fariseuksen luona, hän tuli sinne mukanaan alabasteripullo, jossa oli tuoksuöljyä. Hän asettui Jeesuksen taakse tämän jalkojen luo ja itki. Kun Jeesuksen jalat kastuivat hänen kyynelistään, hän kuivasi ne hiuksillaan, suuteli niitä ja voiteli ne tuoksuöljyllä. Fariseus, joka oli kutsunut Jeesuksen, näki sen ja ajatteli, jos tämä mies olisi profeetta, hän kyllä tietäisi, millainen nainen häneen koskee. Nainenhan on syntinen. Silloin Jeesus sanoi hänelle, Simon, minulla on sinulle puhuttavaa. Puhu vain, opettaja, fariseus vastasi. Oli kaksi miestä, sanoi Jeesus, he olivat velkaa rahan lainaajalle, toinen 500, toinen 50 denaria. Kun heillä ei ollut millä maksaa, rahan lainaaja antoi molemmille velan anteeksi. Miten on, kumpi heistä nyt rakastaa häntä enemmän? Simon vastasi, eiköhän se, joka sai enemmän anteeksi. Aivan oikein, sanoi Jeesus. Hän kääntyi naiseen päin ja puhui Simonille, katso tätä naista, kun tulin kotiisi, sinä et antanut vettä jalkojeni pesuun, mutta hän kasteli jalkani kyynelillään ja kuivasi ne hiuksillaan. Sinä et tervehtinyt minua suudelmalla, mutta hän on suudellut jalkojani siitä saakka, kun tänne tulin. Sinä et voidellut päätäni öljyllä, mutta hän voiteli jalkani tuoksuöljyllä. Niinpä sanoikin sinulle, hän sai paljon syntinsä anteeksi sen vuoksi, hän rakasti paljon. Mutta joka saa anteeksi vähän, se myös rakastaa vähän. Ja hän sanoi naiselle, kaikki sinun syntisi on annettu anteeksi. Pöytävieraat alkoivat ihmetellä, kuka tuo mies on. Hänhän antaa syntejäkin anteeksi. Mutta Jeesus sanoi naiselle, uskosi on pelastanut sinut, mene rauhassa. Tämä on pyhä evankeliumi. Niin, tämän tekstin avulla meidät johdatellaan oppimaan katumisen asiaa ja katselemaan Jumalan rakkauden voimaa syntisiä kohtaan. Teksti sopii hyvin nyt paaston aikaan, jolloin opettelemme hiljentymään ja keskittymään Herramme ja vapahtajamme kärsimystien kuvauksiin. Jeesuksen armahtava suhtautuminen syntiseen naiseen on otettu erääksi Jumalan palveluksemme synnin tunnustusvaihtoehdoksi. Niin kuin jo tuossa alkupuolella messua kuulimme. Tämän mukaan messun alkuosassa siis sanotaan, oi sinä kaikkein armollisin ristiinnaulittu Herra Jeesus Kristus, armahda minua vaivaasta syntistä, katso puoleeni laupeutesi silmin, niin kuin sinä katsoit Pietariin, kun hän oli kieltänyt sinut,
Ja niin kuin sinä katsoit syntiseen naiseen Fariseuksen kodissa, niin tämän mukaan meidät asetetaan tänään ajattelemaan syntejään itkevää naista, joka halusi lähestyä kaikkine taakkoineen Jeesusta. Evankelista Luukas ei kerro, mitkä seikat ovat pysäyttäneet naisen hänen syntipoluillaan ja sitten ohjanneet hänet etsiytymään Jeesuksen seuraan. Ehkä monet kaltoinkohtelut ja syvät pettymykset olivat tehneet hänet katkeraksi ja kovaksi. Tilanne hänen elämässään oli itsekkäiden ilojen myötä tullut yhä ahdistavammaksi. Huono omatunto oli ollut raskas seuralainen. Tunnelin päässä ei näkynyt valoa. Noissa hetkissä olivat ehkä monetkin auttajat jääneet epäonnistuttuaan sivuun ja kääntyneet pois. Itsekkäät pyrkimykset ja himot olivat riepotelleet ja sitoneet hänet. Armoa ei tunnettu, eikä sitä sen vuoksi osattu anellakaan. Nyt hänen elämän tilanteeseensa oli saapunut Jeesus. Mahdollisesti nainen oli nähnyt ikään kuin ohimennen jonkin Jeesuksen laupeuden työn ja ihmetellyt hänen pysähtymistään aivan tavallisen kansalaisen kohdalle. Kenties ennen tulemistaan Simonin asunnolle nainen oli ilmeisesti saanut tulla syvästi vakuutetuksi vapahtajan rakkaudesta hänenlaisiaan kohtaan. Hän uskalsi nyt seurata Jeesusta Fariseus Simonin asuntoon aivan sinne sisälle saakka. Nainen oli saanut Jumalalta syntiensä katumisen armon. Täyskäännöksen ihme oli tapahtunut. Varmasti me kaikki olemme kuulleet ainakin jostain Jeesuksen tekemästä ihmeestä. Itse olen ollut joskus hyvin vaikuttunut siitä kertomuksesta, missä Jeesus paransi sokeana syntyneen miehen silmät. Pelkkiin silmäkuoppiin oli tullut näkevät silmät. Pian fariseus Simonin kodissa alapastari öljyn suloinen anteeksi antamuksen tuoksu levisi naisen käsistä ja Jeesuksen jaloista kaikkialle tuohon fariseus Simonin huoneeseen. Jeesuksen lähellä oli hyvä olla. Nainen tunsi varmaan hyvin syvästi, kuinka häntä Jeesuksen taholta rakastettiin ja kaikesta huolimatta kunnioitettiin Jumalan luomana ihmisenä. Jumalan lahjoittama usko on ihmeellinen. Se avaa syntisen ihmisen käsittämään aivan uusia asioita Jumalasta ja tietysti myös hänestä itsestään. Sinä ja minä olemme täällä vastakohtaisuuksien maailmassa. Niinpä nytkin tässä kertomuksessa on surullista, että Simon oli estynyt näkemästä armahdetun ihmisen
syvää onnea. Synnin kahleista vapautuminen ja sen tuoma katumus, liikutus ja ilo eivät päässeet näkymään kylmyytensä säilyttävälle Simonin sydämelle. Omat tiedot ja oletukset Jumalan vaatimuksista ja tuomiosta riittivät fariseukselle. Synti on synti, ja sen tekijän tulee hänen mukaansa saada tuomionsa. Armolle ei löytynyt tilaa. Jeesuksen oppitunnin paikka ja aika yllättävät usein. Nyt se oli yrmeän Simonin koti. Nyt opeteltiin tuntemaan Jumalan rakkautta suoraan Jeesuksen opettamana. Paljon anteeksi saanut rakastaa Jumalaa paljon. Simon ei halunnut tunnustautua paljojen syntien tekijäksi, eikä siis näin ollen paljojen syntien anteeksi saajaksikaan. Ulkonaisesti siisti ja nuhteeton elämä riitti hänelle, ja varmaankin hänen mielestään tulee riittämään aina ylösnousemukseen asti. No entäs me, mitenkä me? Tämän kertomuksen kuulijat, on meidän hyvä pysähtyä. Voisimme evankeliumin avulla rakentaa omaa uskon elämäämme tänään. Näinhän meidän jokaisen tulee messussa menetellä. Ainakin me saamme tästä kauniin muistutuksen siitä, että Jeesus ei hylkää syntejä tehnyttä ihmistä, vaan rakastaa häntä Jumalan uhrautuvalla rakkaudella, pyrkien kääntämään suurestikin rikkoutuneen ihmiselämän taivassuuntaiseksi. Päivän evankeliumin soveltamisessa on olemassa eräänlainen kaksisuuntainen pulma. Nimittäin meistä ei varmaan kaikki tunnustaudu kovin helposti tuon naisen rinnalle paljojen syntien tekijäksi. Ei ainakaan raskaitten sellaisten ja saamaan paljon anteeksi. Mutta emme me kyllä kovin helposti tunnustaudu fariseuksenkaan asemaan, siis myöntämään olleemme ulkokultaisia teeskentelijöitä ja ottamaan vastaan vähän anteeksi antamusta. Tämäkään ei oikein osu meihin. Tällä kauden muistan kuulleeni kertomuksen rippikoululeiriltä. Paikallisradion toimittaja oli saanut luvan haastatella leiriläisiä ja kysellä, mitä he olivat siellä oppineet. Yllättäen toimittaja oli kysynyt, oliko leirillä heidän mielestään kenties fariseuksia. Reipas rippikoulutyttö ehätti pian sanomaan, että ainakin nuo papit ovat. Niin, lienee ainakin he, mutta hyvä on muistaa tänään toisen paastonajan sunnuntain kutsua hiljentymään ja katselemaan Jumalan pojan valmistautumista ristin kuolemaansa. Näiden näkymien äärellä Pyhä Henki avaa meille seurakunnassa Jumalan suuren anteeksi antamuksen poikansa kärsimyksissä ja hänen ristin kuolemassaan. Nainen sai Jeesuksen julistaman sanan vaikutuksesta uudet silmät, uudet uskon silmät. Tarvitsemme
tuon katuvan ihmisen tavoin omalle kohdalle suuren syntien anteeksi antamuksen. Turvallista on sinun ja minun asettua tänään paljojen syntiemme kanssa tälle paikalle, koska Jumala on rakastanut meitä paljon, niin paljon, että antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka uskoo, hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän. Niin, näin uskoen meitä kutsutaan tänään uudessa elämässä kilvoittelemaan ja kuolettamaan vanha langennut luontomme. Apostoli Paavali vakuuttaa ja kehottaa roomalaiskirjeessään: tiedättehän, että meidät kaikki Kristukseen Jeesukseen kastetut on kastettu hänen kuolemaansa. Näin meidät kasteessa annettiin kuolemaan ja haudattiin yhdessä hänen kanssaan, jotta mekin alkaisimme elää uutta elämää, niin kuin Kristus Isän kirkkauden voimalla herätettiin kuolleista. Aamen.